Me mittaamme aikaa yhteisesti sovitussa muodossa. Osittain tapamme jakaa aikaa nousee suoraan siitä, miten planeettamme kiertää aurinkoa, vuosi. Siitä, miten kuu kiertää maapalloa, kuukausi. Ja siitä, miten maa pyörii akselinsa ympäri, päivä. Päivät taas on jaettu sopiviin matemaattisiin yksiköihin, tunteihin, minuutteihin ja sekunteihin, jotka mahdollistavat sen, että meidän on helpompi sopia yhdessä tapaamisia ja asioita. Toisaalta tämä kaikki on kuitenkin yhteisestä sopimuksesta riippuvaa. Ranskan vallankumouksen aikaan kokeiltiin useamman vuoden ajan toisenlaista tapaa jakaa aikaa. Oli 10-päiväinen viikko, kuukaudessa 3 viikkoja ja jokainen vuorokausi jaettiin 10 tuntiin, jotka ne taas jaettiin 100 minuuttiin ja ne taas 100 sekuntiin. Aikaisemmin riitti tunnin tarkkuus asioissa. Nykyään puhutaan ainakin minuuteista. Päivää jaksoittaa arki ja sen hoidettavat asiat. Mielemme siis elämämme koko ajan ajasta käsin. Osa tavastamme jakaa aikaa on kristillistä perintöämme. Länsimäinen ajanlasku on ajoitettu alkamaan Jeesuksen oletetusta syntymäajan kohdasta. Suomessa käytössä oleva nimipäiväkalenteri puolestaan sai juurensa keskiajan pyhimyskalenterista. Päiville oli oma nimikkopyhimys tai muu kristilliseen uskoon sisältyvä teema. Koska monet suomalaiset nimet ovat yhä peräisin Raamatusta tai pyhimysten nimistä suomalaisen suuhun sovitettuna, jäi nuo päivät elämään reformaation jälkeenkin omaan kulttuurimme. Emme vain enää juhli pyhimystä, vaan hänen kanssaan samannimisiä ihmisiä omassa lähipiirissämme. Viikossamme on 7 päivää. Tuo tapa on ilmeisesti alun perin muinaisesta Babyloniasta peräisin. Tiedetään, että esimerkiksi kivikaudella aikaa jaettiin 14 päivän kiertoon. Meille 7-päiväinen viikko tulee Raamatun välityksellä. Vanhan testamentin luomiskertomukset jäsensivät luomisenkin 7 päivän ajanjaksolle. 6. päivänä Jumala luo sen mikä on, ja 7. hän luomiskertomuksen mukaan lepää. Ajatus levosta onkin läsnä Raamatussa, ei pelkästään luomiskertomuksessa, vaan muutenkin. Muista pyhittää lepopäivä on yksi Raamatun niin sanotusta 10 käskystä. Se on annettu ihmiselle noudatettavaksi ja tulkinta ulotetaan Raamatun teksteissä koskemaan myös karjaa ja muita kotieläimiä. Niillekin pitää antaa lepo työltä. Jopa viljelymaalle on annettu satokausien välissä lepoaika Raamatussa, jotta senkään ravinteita ei käytetä liian tehokkaasti viljelyllä loppuun. Koska lepopäivä nähtiin Jumalan antamana käskynä, tuli tavaksi jättää 1 päivä viikossa eroon työltä. Alun perin juutalaisuudessa, jonka juurille kristinuskokin syntyi, tuo pyhäpäivä oli sapatti, lauantai. Kristityt taas ottivat sunnuntain pyhäpäiväkseen siksi, että sinä päivänä Jeesus nousi Raamatun mukaan kuolleista. Siksi vapaapäivä siirtyi siihen ja vähitellen viikkorytmi muuttui niin, että juutalainen viikon 1. päivä siirtyi meille tutuksi viikon viimeiseksi päiväksi. Perjantai, päivä jolloin Jeesus pääsiäisenä Raamatun mukaan ristiinnaulittiin, puolestaan oli vielä keskiajalla meillä Suomessa yleisesti paastopäivä, silloin ei syöty lihaa. Siksi lihantähteet käytettiin pois torstaina laittamalla ne keiton jatkeeksi. Tukeva ruoka auttoi jaksamaan perjantainkin. Ja siitä syystä torstai on Suomessa yhä perinteinen hernekeittopäivä. Vaikka pyhimyskalenterista luovuttiinkin luterilaisessa kirkossa, on kirkolla yhä oma vuosikiertonsa, kirkkovuosi, ja se jäsentyy erilaisten kirkollisten juhlien ympärille. Jouluna muistetaan Jeesuksen syntymää ja pääsiäisenä hänen kuolemaansa ja heräämistään kuolleista. Näiden 2 isomman juhlan väliin mahtuu sitten joukko pienempiä pyhiä.
Kristillinen perintö elää siis länsimaisessa tavassamme jakaa aikaa ja hahmottaa maailmaa. Yksi keskeinen sisältö tässä vuosi- ja viikko- ja päiväkierrossa on se, että kaikki ajat eivät ole samanlaisia. On arkea ja työntekoa, niitä tarvitaan, jotta elämä ja yhteiskunta toimii. Mutta yhtä tärkeää on myös ne ajat, jolloin annetaan aikaa muulle. Levolle, ajalle läheisten kanssa, ajalle uskonkysymysten ja teemojen kanssa. Se puolestaan tuo palautumista kaikkeen, antaa voimaa arjen askareisiin. Muista pyhittää lepopäivä on tärkeä käsky yhä, meille kaikille, kaikkina aikoina ja vakaumuksesta riippumatta. Me tarvitsemme vapaata. Aika ja aikakäsitys ovat kaksi eri asiaa. Aika kuluu, sille me emme voi mitään. Mutta sille me voimme, miten näemme ajan, joka meillä on. Kerran minulta kysyttiin, mitä toivoisin, jos saisin toivoa. Lisää aikaa, minä vastasin. Sitten tajusin, ettei mikään määrä lisää aikaa toisi arkeen yhtään helpotusta, sillä täyttäisin nekin tunnit hyvin pian täyteen. Minä muutin vastaustani. Toivoisin viisautta siihen, miten käyttää aikani oikein. Ja sitä harjoittelen nyt koko ajan. Ja sen harjoitteen kautta saan ehkä ajan riittämään paremmin. Ja koko ajan muistan jättää tilaa myös vapaalle.